No niin. Saadaan vielä popit korville, niin kaikki on hyvin. Mitähän tänään laitettaisiin? Laitetaan Hammerfallia. Hammerfall ja tosta ja tosta ja laitetaan tuolta vaikka. Ja näin. Okei, ei ole Hammerfall muuttunut mihinkään. Mihinkään sitten takavuosien. Mutta joo, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa mennään katsoa vähän tuota uutta uppia. Tietysti tuolla on toi Invisibility Spell, vai mikä tää on. Ja sitten mennään katsoa pari lanaa. Katsotaan tästä ihan vaan vaikka kaksi lanaa. Täällä on näitä lanoja useita, mutta katsotaan tästä kaksi. Anteeksi, mitä? En oo kattonut siis näitä. 10 jetiä ja 10 noitaa. All in. Siis toimiks tällainenkin? 280 joukkoslottia, niin ilmeisesti. Quake sinne. Mä oon ihan saanaton. Miksi tämmösetkin toimii nykyään? Eiks Supercell tehnyt justi niin, että pitäisi olla niinku hienoja kaksivaiheisia hyökkäyksiä ja vähän kikkaa ja... Okei, tää basemalli oli tietysti sellainen, että tähän oli helppo läiskästä. Kärry pääsi kivasti tonne. Joo. Mikäs siinä? Noi tietysti spavnaa, jetit spavnaa joukkoja ja sitten noi noidat spavnaa joukkoja. Nähän on ihan loistava kombo. Tätä pitää melkein kokeilla. Tuo oli niin helpon näköinen. Voisi melkein teho 12 kokeilla. Mitähän siellä oli CC? Pian se nähdään. Mut Obey. Obey vetää OP:t. Tuolla on kotka vielä takana. No tää nyt on selvä, että tuolla on enää kuin pointtidefoot. Tuo mortari on ainut, mikä tossa voi vähän kutitella kainaloita. Ja tuo bomb tower. Itse asiassa tuolla on kaksi mortaria ja bomb tower. Mä jäin vaan tuijottaa nyt tuota alkua, että... Olin kerta kaikkiaan nykistynyt. Queenia tosi mun auttaa tietysti. Nyt se kyllä kuolee, mutta... Joo. Aika feili tässä on varmaan. Jos on vähäkään sokkelainen base, niin mä luulen, että tää ei toimi näin hyvin. Että tällainen avoin... Tässäkin on vaan hetkinen 6-7. Käytännössä 8 lokeroa. Niin, miksipä ei? Miksipä ei? Mut selkeästi tää joukkio hyytyy seiniin. Et pitää olla jotakin tota niin messis, kun tämänkaan lähtee liikkeelle. Aika makee. Sanoisin. Pistään tosta loppu nopeammin, että se mitä ihmeitä enää tapahdu. Siellä on toi bomb tower, mutta tässä on toi barde, joka knokkaa sen. Katsotaan ihan mikä siellä, mitä siellä oli niinku CCs. Siellä oli lisää jetejä ja Valkyrie arsu. 4 quakea. No, nyt tähän... Niin, no, kerrotaan sitä tossa myöhemmin. Mä katon noi upit ihan vaan fiiliksellä. Tässä oli Tokemoni. Mä tiedän, tuolla alempana on lisää lanoja, mutta videon aikarajoissa ei pysty niitä kattoon. Että katsotaan jossakin vaiheessa, jos niitä haluaa nähdä. Aa, vielä käytetään. Eli tämä tulee poistumaan. Tätä ei enää pian nähdä. Pläjäytetään CC-nurin säpeillä. Tämä tulee poistumaan. Tulevissa upeissa ei enää tätä. Eli säppi ei enää jatkossa teho CC. Se on niinku säiliöt käytännössä. Quake teho on ihan niinku ennenkin, mutta säppi ei. On niinku vähän tällaiset niinku spämmihyökit tullut niinku back in business. Kuinka tämäkin voi toimia, kun tuolla on takamulti ja edessäkin vielä multi, että ja kärry lähtee tulee vähän linkussa tonne. Tollasessa vähän niin kuin driftausmoodissa. Katsotaan nyt. Jännä juttu. Okei, tossa oli noin ice cream, ne ehkä vähän rauhoittaa noita multeja, mutta anyhow. Tässä oli niinku kaikki sillä lailla, että
saa nähdä toimiiko, mutta näköjään on toiminut kun lana on tullut. Erittäin mielenkiintoista. Nyt toi hajos tuolla. Päästiin THL siellä vähän pyörittää. Sori kun mä en zoomaille, sori kännykkäkatsojat. Mutta tässä tapahtuu niin koko kentän laajuudelta, ettei tätä pahemmin voi zoomailla. Kädet ristissä vaan katsella, että mitä tapahtuu. Mutta. Kyllä tääkin näkee nurin meni muutet. Saatiin sieltä pois toi. Tossa oli muutama tekijä, mikä pisti ne pois, mutta ihan uskomatonta. Bam is back. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Nyt seuraava uppi, niin mennään katsoa, mitä siellä tapahtuu, että mietitään näitä hyökkäyksiä. Näitä hyökkäyksiä sitten. Näin, mennään katsoa vähän, mitä tänne uppikentälle kuuluu. News. Invisibility spell. Näkymättömyys spelli. Mä katsoin tästä jonkun videon ja sillä pystyy jäädyttämään siis pystyy jäädyttämään defuja ja luonnollisesti varmaan heroja pystyy kadottamaan ja pystyy retargetoimaan jonkun tietyn joukon. Esimerkiksi Queeni targetoituu johonkin defuun, niin sä pystyt heittämään sen näkymättömäksi ja sen jälkeen se uudelleen targetoituu johonkin toiseen juttuun, mitä siinä vieressä on. Ja sitten täällä luonnollisesti pystyy piilottaa omia joukkoja ja niin poispäin. Menkää katsoa muiden videoita, mulla ei ole sitä uusinta versiota tästä klassista. Mä en tiedä edes miten sen saa varmaan kun liittyy johonkin tiettyyn juttuun. Mut joo, mä en oo häätä Heikki. Spelli kestää 4,5 sekuntia maksilevulla. Elixir pohjainen. Kuppia ja tietysti avaa tähtitieteellisiä teho 11 saatonia. Spell Factory saa uuden levelin, TH11 saa upata Spell Factoria, ja sieltä sitten tulee toi Invisibility Spelli. Povit saa uudet levut, vähän DPS nousee, Giant Bombi, muutamat räppi saa uudet levut, ihan kivaa. Sitten RC saa 5 uutta levyä ja yhden Ability Levelin, Shield Ability Level 5. Damage 1960. Helaa tulee 2900 ja näin. 4 targettia pläjähtää sillä kilven nakkasulla. Sitten tulee jotain muuta muutoksia. Sotiin tulee vähän Friendly Waria. Tulee pientä jotain, että saa yhden tai kahden auttakin Friendly Waria järjestettyä. Nyt ei vissiin ole saanut kuin kahden. Ja Scatterin HP:ta increasattiin ja sitten sen hit speedia vähän pudotettiin 2/10 sekunnilla suurin piirtein tuosta kun äkkiä laskee. Ja sitten tulee jotain pelimuutoksia, eli jos herojen abilityjä ei käytä, niin jos siellä on ability jäljellä, niin se automaattisesti lasketaan siihen, että se on käytetty ja sen regenerointiaika on lyhyempi. Ja sitten wall-syökymenttejä voi swapata, niitä ei voinut ennen swapata editissä, että niitä on joutunut nosteleen ylös ja sitten laittamaan uudelleen ja kikkailee. Ja sitten jotain tonne builderbaseen lukekaa itse, mitä siellä on tapahtunut. Ja näin, lightning, toi on iso muutos, lightning spelli ei enää targetoidu clan castleen ja niinku ellu ja kulta ja darkki purkkeihin, niin se ei tee damakee. Toi tulee olla iso muutos. Tosi sanoin, että Zapluunit sun muut, niin, tai Zaplalot, ne loppuu. Niitä ei enää jatkossa nähdä ainakaan sillä systeemillä, että joudutaan targetoimaan ne Zapit sitten johonkin scattersotteihin tai niin poispäin. Ei enää klaanilinnaa. Sitten tulee jotain tällaisia pikkusen in-game-parannuksia tonne, mikä tää on tää seasoni haasteisiin, mikä lukee itse. Ja sitten jotain nuorille pelaajille tulee ja näin pelin kosmetiikkaa vähän muokkaillaan. Mutta joo, mielenkiintoinen uppi. Tuossa oli todella pikaisesti läpikäytynä. Sitten tulee tietysti nämä talviupit. Tulee varmaan tämä metsikkö muuttuu lumiseksi. Täällä rupeaa lumihiutaleet putoille. Niitä saa valita sitten, että putoako niitä vai eikö. Mennään katsomaan Malpin lana samalla, kun tässä höpäjän.
Ja sitten tulee uusi joulukuusi, siitä on ollut joku pieni video. Ja jos niitä videoita, siinä oli sen jälkeenkin tullut video, joku No Christmas Again vai mikä se oli. Niin niitä videoita kun katselee oikein tarkkaan, aina niissä on jotain tippejä tulevasta. Jossakin siellä viilahtaa jotain pientä, että mä en oo niitä kattonut. Mä oon kattonut se joulukuusi jutun noin niin kuin sivusilmällä. Sivusilmällä nopeeta vilkasin, mutta tätä toista videoa en oo kattonut. Mä en tiedä onko se video, mutta toi No Christmas Again, mä luulen että se on video. Ja tota niin, siellä on aina ollut niissä videoissa on ollut jotain tippejä tulevasta, näkyy joku. Siellä taustalla joku vaikka uusi defu tai uusi TH-leveli. Uusi hero siellä johonkin missä lie puun takana kurkkaa. Ja tällaisia pieniä tippejä, mutta mä en tiedä nyt onko näissä uusissa videoissa. Kyllä niissäkin varmaan on joku pienen pieni tippi. Kyllä nämä spämmit, niin kuin, no scatteria hidastettiin, CC:tä ei enää saa pois. Mä luulen, että se CC-säppäys, niin se tuo vähän joihinkin hyökkäyksiin, että ei niitä nyt ihan vaan pysty tota niin spämminä vetää, niin mikä on kyllä hyvä. Mä arvostan taitopelaamista, vaikka mä itse en mikään todellakaan ole mikään taitava pelaaja, niin mä silti arvostan, että peli menisi taitopelaamisen suuntaan ja todelliset taitopelaajat tulisi esille. Nythän se on sellaista, että kun tietylle tasolle noustaan noissa kipotteluissa ja sodissa, niin sitten vaan katsotaan, että kuka feilaa lähinnä. Että lanoja tulee non-stoppina, mutta kuka sen feilaa sen lanan, niin se sitten ei niinku pääse nousemaan ja ei voita sotia ja näin poispäin. Että todella harvoin tähtipelaajat, huippupelaajat jää yhteen tähteen ja se on niinku harvinaista. Että se on, mieluummin olisi niin, että tällaiset non-skilled pelaajat jäisi lähes aina yhteen tähteen. Ja skilled pelaajat pääsis kahteen tähteen joskus lanaan harvoin. Ja sitten nämä oikein superpanostajat, jotka lyö peliin kaikki aikansa, niin ne saa sitten lanoja sanotaan joku 60-70%, että ja loput sitten jää kahteen tähteen. Nekin sais välillä jäädä yhteen tähteen, että se olisi niinku, sit olisi peli balanssis, mä sanoisin. Okei, se ei välttämättä tuo uusia pelaajia sillä temmolla kuin nykyään, mutta lopetan tämä video tähän. Täällä oli lisää lanoja vielä. Täällä on porukka vedellyt. Siellä hyökitään. Mut joo. Lopetetaan video tähän. Kiitoksia kun katsoitte. Näkemiin.